Hello, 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 hello! Arvakkaas, kuka on ollut jälleen kerran VHS-ostoksilla. Me baby, me! Ja tämähän tuli nyt sitten ei Huutonetista, vaan tämä tuli Facebookin harvinaisten VHS, beta- ja laserdisk tavaroiden osto- ja myyntiryhmästä sitten jo, että harvoin siellä on ainakaan nykyään enää mitään semmosia, mikä mun silmään iskee ilmoituksia, mutta siinä oli kuva ja sitten siellä kuvan alapuolella oli pari titteliä, mikä herätti mun huomio ja lähtöhinta oli muistaakseni 25 € tässä boksissa ja sitten ehkä kuva ei ollut sellainen, mikä niin kuin toi esiin näitä kiinnostavia titteleitä, vaan niin kuin näytti ehkä näitä, niin kuin, ne oli keskemmällä sitten nämä keskinkertaisemmat tuotteet siinä, niin ehkä sen takia sitten mulla ei ollut merkittävää huutokilpailua siinä. Ja se on ihan virkistävää vaihtelua. Lopulta maksoin sitten posteineen tästä laatikosta 90 €, joten nyt katsotaan, mitkä ovat siellä sisällä ja mitkä 3 oli tässä, tai oikeastaan 2, mitkä oli ne, mitkä mä oikeasti tästä halusin. Siitä lähtee auki ja antaa palaa siellä sitten. Ensimmäinen filmi on tässä tämmönen kuin Gestapon kannoilla. Jaha. Okei, tätä ei todellakaan ole mun hyllyssä ollut, eikä varmaan ole, että näitä uudempia Showtimein kasetteja sitten tämmönen vähän uudempi filmi sitten vuodelta 1991. One Against the Wind on tässä ja ohjaus on Larry Elican ja sitten on joku Sam Neill näyttelee tässä. Denholm Elliottkin näyttelee tässä, joten ei varmaan ihan huonoa tämä filmi, mutta niin kuin, ei tämä nyt sinänsä ole semmoinen, minkä takia mä tätä boksia ostin, mutta tämmöinen hyvin niin sanottua peruspottua on tämä kasetti kyllä, mutta pistetään se siihen, se oli ensimmäinen. Sitten oli tämmöinen Warner Brosin kasetti, Teresa Russell on tässä, näyttelee tämmöisessä elokuvassa kuin Pelottava houkutus. Warner Brosin julkaisema Fatser Video Oy ja siis niin kuin Warner Brosin elokuva siinä sitten ja jälleen kerran tätä niin kuin, tämä on just tämmönen, olisiko tämä joku eroottinen thrilleri sitten, tämä on vuodelta 1989. No ei välttämättä eroottinen thrilleri, mutta thrilleri. Nämä on just näitä, siis okei, mä en ole niinku tämmöisen genren fani, en sitten niinku ollenkaan, mutta kyllähän toi Teresa Russell on hyvä näyttelijä kyllä. Ja tämä näyttäisi olevan ohjannut peräti Sondra Locke, siis, joka on tunnettu monesta Clint Eastwoodin elokuvasta sitten. Että mä en tiennytkään, että se on ohjannut jotain leffoja ja että on tämmöisenkin tehnyt sitten. Näköjään Georgi Junza näyttelee tässä, joka on tunnettu tuosta kaurimetsästäjistä ja sitten tietysti Basic Instinctista, että se on siinä se toi Michael Douglasin se kaveri. Joo, mutta joo, tää on joku tämmönen thrilleri ja tää on just tämmöstä niinku. Montako leffaa Warner Brosin julkaistu? Hei, sitten oli tää Indian Runneri, eli tässähän näyttelee Charles Bronson ja Viggo Mortensen, eiks niin? Tää oli ihan loistava filmi, mutta ehkä vähän tämmönen elokuva, mitä en mä jaksa niinku hyllyssä ehkä pitää, että muistaakseni mä poistin tän tuolta mun hyllystä, sit kun mä raivasin tilaa videodietissä tämän. Mutta siis en mä vittu halua paskantaa tämän päälle, koska tämä muistaakseni oli kyllä ihan hyvä filmi ja näin. Nämä ehkä tämmöisiä leffoja, mikä niinku, ehkä mielenmoinen DVDnä pitäisin sitten, tai Blu-rayna sitten, mutta oliko tämä nyt se, missä näytteli Bronsoni? Joo, Charles Bronsoni pienessä roolissa, Dennis Hopper ja David Morse ja sitten Valeria Golin. Joo, ai vitsi, tää kyllä tekisi mieli ehkä nähdä uudestaan. No en tiedä, mutta kuitenkin tää on mulla aikaisemmin ollut, eikä nyt mikään harvinainen, koska nämä on näitä tämmöisiä olisiko 90-luvun vuokrapoistokasetteja, eikö tää ollut 91? Joo, 91 vuoden elokuva, niin ei se nyt ole semmonen, minkä mä välttämättä ehkä haluan pitää, niin pistetään noin, että mä en yhtään tiedä, mitä mä teen näillä sekundafilmeillä sitten, että varmaan ehkä jossain arpajaispalkintona voi antaa sitten eteenpäin. Sitten seuraavaksi Vaarallinen seuralainen. Tän tyylisiä filmejä on varmaan 5 miljoonaa, tiedätkö? In Too Deep ja
Kyllä, eroottinen thrilleri vuodelta 1989 sitten jo. Wendy Luola laulaa savuisessa yökerhossa hidasta balladia etsien katsella miestä, joka ei tule. Yökerhon sulkiessa ovensa Wendy lähtee yksin ulos. Seuraako joku? Wendy juoksee autolleen, vetää oven perässään kiinni ja huokaisee liian aikaisin. Saatana, sieltä tulee kirvestä ja puukkoja ja moottorisahaa suoraan perseestä sisään. No ei siinä niin lue, mutta niin kun, jos lukis, niin varmasti kyllä katsoisin. Joo, Showtimein tätä sinistä osastoa ei näyttäisi olevan nyt ketään niin kuin kauhean tunnettuja tekijöitä tässä, että nämä just saattaa olla semmosiakin, mikä tulee just joku Vinegar Syndromen julkaisu sitten Blu-raylla ja sit se onkin semmoinen hirveä kulttiklassikko, mutta siis tästä en tiedä yhtään mitään, joten katsojat nyt siellä, jos sinä olet nähnyt Vaarallinen seuralainen Into Deep, niin kerro ihmeessä, että oliko se hyllyssä pitämisen kautta katselun arvoinen, niin se kiinnostaa meikäläistä sitten, joo. Sitten mikä seuraavaksi täällä oli? Jaa, Sotavanki. Tässähän näyttelee kovat jäbät. Tässä näyttelee Ralph Macchio, eli itse Karate Kid, ja sitten tietysti Martin Sheen, eli itse, mikä sen äijän nimi oli, Apocalypse Now. Miten mä nyt unohdan? Ei se ollut Kenraali Kurtz, ei ollut semmoinen. No, okei, no en tiedä, mutta kuitenkin Martin Sheen nyt ei varmaan esittelyä kaipaa. Tämä itse asiassa on nähnyt. Silloin kun mä tein sen Vietnam-sota-elokuva-spesiaalin, niin mä mun mielestä katselin tämän Sotavanki-elokuvan. Eli tässä Ralph Macchio on nuori äijä, mikä sitten joutuu vietnamilaisten sotaleirille. Ja sitten toi Martin Sheen on se joku vanhempi upseeri siellä, joka on sitten ollut vähän kauemmin siellä. Ja sitten ne yrittää siellä selviytyä. Sen enempää mä en oikeasti muista, että se varmaan vähän kertoo tästä, että tämä ei ollut mikään kauhean muistettava leffa tämä Sotavanki. Garwood, Prisoner of War, joo. Vittu kun on pientä tekstiä, en mä näis kuka tää ohjaa. Gert Gold, kuka se on? Ei mitään tietoa kyllä. Mutta joo, ei oo kyllä. Mä en tiedä, onkohan mulla vielä se hyllyssä edes toi kappale. Jos on, niin en kyllä sitä muista sitten. Sitten montako sitä? 2, 5. 6. kasetti. Pennsylvanian Kingi. Tää on Keanu Reevesin varhaista noita leffoja 88 vuodelta. Onko tää tehty sitten peräti ennen kuin tuli toi Bill ja Ted? Mutta kuitenkin muistaakseni taisin Tervolaan vaihtaa yhden näistä, kun Tervolasta kyseltiin, että onko sulla tätä, tai haluatko sä niin kun vaihtaa sen johonkin. Mä en muista mihin me vaihdettiin, mutta joo. En ole nähnyt Keanu Reevesin varhaistuotantoa, mutta tässä lukee jotakuinkin niitä, että yhdessä tyttöystävänsä Karlan Bonnie Bedeliä hän kidnappaa oman isänsä, mutta ongelma on siinä, ettei kukaan halua maksaa lunnasrahoja. Bonnie Bedeli, eikö se oli se, mikä oli John McClanein toi vaimo sitten Die Hardissa, näytteli sitä sitten. Mutta kertokaa ihmeessä kommentteja, onko tämä Pennsylvanian Kingi mistään kotoisin, Prince of Pennsylvania. Mutta nyt sitten tulee nyt vihdoinkin niitä, mitkä kiinnittivät meitsinpoitsin huomioon tässä paketissa. Ja totta kai, tämä on ollut selkeästi tämä vuoden näiden mun VHS-spesiaalien niin tämä tämmöinen niin teema. Ainakin vähän aikaa. Ja minä tietysti puhun Vestron, joka on Bestron. Vestronin Bestronia. Okei, 2 tulen välissä. Tää on joku Vestron videojulkaisu, tän näköinen, tällä viisiin. Näin. Ei ole ikärajaa, ei mitään, tai siis niin kuin, ei ole tarkastaman ikärajaa. Tässä lukee K16 videolevityksen valvontalautakunta. Niin. Tää on joku Pohjois-Irlanti juttu, joku tämmönen IRA-homma. Children in the Crossfire on tämän nimi kyllä. Oi. Tätä on odottanut. Tätä on siis etsinyt kissojen ja koirien kanssa kyllä. Siis tää on varmasti yksi harvinaisimmista näistä Vestroneista kyllä. Että
ihan varmasti monien satojen arvoinen kasetti kyllä. Ei vaikka mä kusetin. En mä tätä etsinyt oikeasti, mutta tää on Vestronia sitä mitä mä haen, mutta don't get me wrong, ei kaikki Vestronit on mun mielestä niin kuin sitä hyvää tavaraa, että se on iso sarja kuitenkin, että on siinä varmaan päälle, olisiko se 50-60 enemmänkin kasettia, ja kyllähän niistä moni on semmosia vähän tämän tyylisiä, ja sitten on niitä tämän tyylisiä ja sitten vähän niin kuin sellainen TV-sarjan niin kuin, teeksää, jotain minisarjoja ja tämmöisiä, niin ne ei kyllä mua kauheasti kiinnosta. Ja ei tämä nyt ole sitä niin kuin kiinnostavaa sorttia, mutta tämä nyt kuitenkin oli siinä, niin tämä menee hyllyyn sitten Vestron videoiden muiden kanssa, mutta edelleen tästäkin saa sanoa sitten, että onko tämä mistään kotosi. Hieman näyttäisi joltain TV-elokuvalta kyllä. Se on aina kun, jos on takakannassa tommonen kuva, missä on niinku tommonen joku, selvästi poseerataan hymyilleen, niin tämä on varmaan jostain, niinku, tämä on varmaan jotain TV, tiedätkö niitä, semmoisen TV Guide, ohjelmaopasta varten otettuja promokuvia sitten jo. Mutta hei, ei sitä ikinä tiedä, jos tämä onkin joku megaklassikko, mitä mä epäilen. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, mutta se oli sitten tämä ensimmäinen Vestroni, ja sitten nyt tulee kovaa jytkettä ja rytkittää, rytinää, perkale. Ui, jumalauta, isuutunut, perkele, ui. Taikuri Merlin ja kiviraunioiden kirous. Kuulostaa ihan jota. Mikäs se oli se He-Man, se tervahauden hirviö tai joku semmonen. Mutta tää on semmonen Vestron videokasetti, mitä mä oon etsinyt pitkään ja hartaasti. Siis ensinnäkin hieno kansi. Aivan samperin siisti kansi kyllä. Siis tommonen barbaari. Iso kiiltävä miekka ja taustalla on tommonen pääkallo. Ensinnäkin tämmöistä äijää ei näy tässä koko elokuvassa. Siis se on Malcolm McDowell. Näyttelee muuten tässä Malcolm McDowell. Niin sillä on toi miekka ja se miekkailee kyllä tuosta luurankosotilasta vastaan, mutta sillä ei ole kyllä tommosia lihaksia eikä se ole tommoista partaa. Joskin toi vähän näyttää vähän siltä Merliniltä. Eli toi näyttelee toi Edward Woodward. Eli ehkä parhaiten muistetaan, ainakin mä muistan parhaiten sen tuosta Wickermanista. Se pääosan esittäjä, niin se näyttelee tässä Taikuri Merlinia. Ja minäpä poika oikein katsoin tämän nyt sitten, kun innostuin niin paljon näistä VHSistä, niin tässä semmoinen New Yorkista tullut semmoinen joku kiinteistövälittäjä vai oliko se vakuutusasiamies tai nainen siis. Nainen tulee New Yorkista Stonehengelle ihasteleen raunioita ja sit se alkaa kuuleen outoja ääniä ja yhtäkkiä se tipahtaa jostain luolankolosta sisään ja kas kummaa, siellä on Taikuri Merlin ja sitten semmoinen muikkeli siellä, jota oi saatana, että me ollaan oltu niinku jumissa täällä 1000 vuotta, että niinku, voiko sä kertoa, että mitä siellä niinku maailman ulkopuolella tapahtuu, tämän luolan ulkopuolelta. Mä kerron sulle tarinaa. Sitten se alkaa kertoa seikkailujen Camelotista, eli siellä Malcolm McDowell näyttelee tätä Prince Arthuria siinä ja sitten King Arthuria ja sitten myös niin kuin sanottu Edward Woodward on se Merlin, joka seikkailee myös tässä takaumassa ja sitten Rupert Everett, jos muistatte tuosta Cemetery Manista, niin sehän näyttelee sitten oliko se Lancelottia niin tässä. Ja juonihan tässä on sitten se ilkeetä noitaa Morgana de la Flau. Sitähän on muuten joku Another World Entertainment, joku exploitaatioelokuva, että Prisoners of Morgana de la Fay. Mä vähän ihmettelin, että miten se nimi on, että niinku, miten se liittyy Camelotiin, mutta joo, enemmän. Niin, se on semmoinen ilkeä joku tämmöinen noita-akka, mikä asuu siellä seikkailujen Camelotissa, ja sitten ne kidnappaa sen kuningattaren, ja sitten nämä urhoolit ritarit sitten lähtevät pelastaa, ja samaan aikaan se Kusimuna, sen kuninkaan poika sitten yrittää kaapata vallaan sieltä, ja tämmöinen. Siis okei, joo. Kyllä kannatti etsiä monta vuotta, tämä oli niin hyvä elokuva, siis ihan niinku no ihan paska. Ihan paska. Siis tosi halvanoloinen siis sillä, että ne on jossain oikein linnan pihassa kuvannut, tiedätkö, tää on niin kuin larppausvarusteet päällä ja just tässä on tämmöistä 5 pennin tämmöistä keskiaikaista romantiikkaa siinä ja just tämmöistä niinku, ei niinku kiinnosta yhtään. Tämmöinen ihmissuhdedraamakin siinä tulee sitten Lancelotin ja sitten se prinsessa ja tämän Arthurin välillä ja
Oli tässä kyllä hyväkin hetkensä. Tässä oli uskomattoman paskoja tehosteita ja varsinkin lopussa oli semmoinen lohikäärme, mikä on selvästi joku äijä jossain isossa puvussa, ihan vitun kömpelö. Kaikki taistelukohtaukset on ihan vitun kömpelön näköisiä ja näin. Mutta niin ja sitten se oli lopussa ne tyhmästi leiju sieltä ne Merlin ja tällainen niin kuin, leiju sinne luolan kattoon ja se näytti niin tyhmältä, ettei mitään järkeä. Mutta siis kyllä mä nauroin ja mä naureskelin tässä, että kylläpä tuli taas hyvät kaupat tehtyä tällä. En mistään nimessä vaihtaisi tätä pois hyllystä. Tää on niin siisti kokonaisuus kuitenkin. Ja yksi, mistä mä tykkään aina näissä Vestron videoissa, mä oon varmaan aikaisemminkin siitä puhunut, näissä on aina niinku suomenkieliset alkutekstit. Siis mä en mitään muuta levittäjää tiedä, mikä teki sitä Suomessa siis semmoista. Ja mä en tarkoita mitään siis, että niin kun lukee nimi englanniksi siinä ja sitten niin kun on kirjoitettu siihen alle niin kun se elokuvan nimi. Vaan niin kun ihan oikeasti nämä Vestron videoäijät, ne on pyrkinyt jäljittelemään sitä alkuperäistä fonttia, mikä siinä alkutekstissä muutenkin on. Tässäkin tapauksessa se on niin kun peitetty se mustalla blanssilla se alkuperäinen nimi siinä. Ja sitten se lukee justiin tämä Taikuri Merlin ja Kiviraunioiden kirous siinä, niin kuin ihan selvällä suomena. Musta tulee semmoista hienoa, vähän semmoista niin kuin, tiettyä arvokkuutta. Siis niin kuin jos te olette nähneet vaikka jotain saksaksi dupattuja firman, tai jostain joku vanha italofilmi vaikka niin kuin on jostain Saksan printiltä, niin niissähän lukee aina yleensä sellainen käppäisesti pistetty niin kuin saksankielinen nimi siihen, englanninkielisen tai italiankielisen päälle, niin näissä on just semmoista samanlaista ja senkin takia nämä on arvokkaita hyllyssä nämä Vestronit, koska nämä säilyttää semmoista tietynlaista videonostalgiaa, koska vaikka tämä elokuva, mä en tiedä, onko tästä mitään muuta julkaisua, siis onko tästä DVDtä, onko tässä Blu-rayta, mä vähän epäilen, siis niin kuin tietysti on varmasti muissa maissa julkaistu kyllä niin kuin VHS:llä, mutta tämä filmi on varmaan aika unohdettu ja varmaan ihan syystäkin kyllä. Mutta kova näyttelijäkaarti. Ai niin, Liam Neesoni piti mainita kanssa. Tässä Liam Neeson näyttelee pahista. Eli Malcolm McDowell, Liam Neeson, Candice Bergen ja Edward Woodward ja Rupert Everettinen. Pelkästään näitten takia, että tämä varmaan, voisi kuvitella, että taas enemmänkin tunnettu, mutta kyllä tämä taso on sen verran heikko, että en mä ihmettele, että miksi se on kadonnut sitten manan majoille tämä. Unohduksen syövereihin. Mutta se oli semmoinen elokuva, sanotaan näin 2 tähteä, ja se on ihan maksimi 2 tähteä, mutta ehdottomasti Samperin siisti Vestron videopresentaatio ja taattua hyllykamaa, siitä ei ole mitään epäilystäkään tosiaan. Ja sitten vielä yksi, ja tätä on myös etsinyt niin kuin siis about siitä lähtien, kun aloin kerää videoita ja tiesin, että tämmönen on olemassa, koska mä oon suuri fani tälle leffalle ja siitä ei pääse yhtään mihinkään. Nimittäin tätä versiota kanssa ei mun tietääkseni ole mitenkään muuta kuin VHS, saattaa ehkä olla laserdiski, mutta sitä ei saa mistään, mutta nyt tulee Metropolis, eli Fritz Langin 1926 vuoden elokuva. Mykkä-elokuvan kuolematon klassikko kyllä, science fiction elokuvan kuolematon klassikko. Siis niin kun miettii vaikka Blade Runneria, niin kuinka paljon se on velkaa Metropolixin näille visioille. Ja siis teknisesti aivan niin kuin älyttömästi aikaansa edellä ja myöskin tematiikalta ja elokuvakerronnallisille keinoiltaan niin kuin aikaansa edellä. Eli Saksassa kyllä osattiin tehdä näitä mykkäelokuvia kyllä. Mutta se mikä tästä tekee erikoisen on se, että tämä on 84 vuoden tämmönen reissue, eli uudelleen masterointi ja itse disco-kuningas ja elokuvamusiikin kuningas Giorgio Moroder on säveltänyt tähän soundtrackin kyllä. Säveltänyt soundtrackin sekä tehnyt useiden pop-tähtien kanssa niin kuin biisejä tähän. Okei, nyt saattaa joku sanoa, että vittu, että mitä raiskausta tällä, mutta toisaalta, jos nyt oikein muistan, niin ensimmäinen äänielokuva tuli vasta vuonna 1927, niin voiko sanoa, että mikään tietty musiikki kuuluu tähän Metropolikseen?
tästä on varmasti monta erilaista näytöstä ollut, missä on aina erilainen soittaja siinä. Eli siihen aikaan, kun näitä pyöritettiin, niin se on joku pianolla säestämässä tai sitten uruilla tai milloin milläkin. Ja varmasti on kaikenlaisia erilaisia variaatioita ollut. Ja yleensähän näissä versioissa, kuten mitä mulla on tässä, pari Blu-rayta, niin näissä tuppaa olemaan niin erilaiset musiikit, tiedätkö? Milloin mitäkin siihen on pistetty sitten, että jos nyt joku tietty Metropolis-teema on olemassa, niin kertokaa ihmeessä, mutta mä en nyt niin hyvin tätä elokuvaa tunne, että tietäisin se. Tässä muuten on suomalainen Blu-ray, mikä perustuu sitten tähän pitkään versioon, eli tämä on 2 tuntia 30 minuuttinen versio. Eli tämähän on vaan, siis tämä versio on vaan tunti 27 minuuttia. Ja sitten mulla oli vielä, Henkmeisterilta tuli lahjoituksena tää Komia-boksi, niin tää on kans 150 minuuttia versio, eli nämä on näitä pitkiä versioita. Ja nyt en nyt sen niin paljon kattonut, että että pystyisin vertaa, että mitä näistä puuttuu, tai siis mitä tästä puuttuu verrattuna tähän, mutta näittenhän versioiden se tarina on se, että se lukee tässä, että kun klassikkoelokuvan miltei puoli tuntia pidemmän alkuperäisen version uskottiin olevan ikuisesti kadonnut, kunnes lisämateriaalia löydettiin puolivahingossa Argentiinasta vuonna 2008. Nyt elokuva on viimeistään mahdollista nähdä uutena upeasti restauroituna versiona täydellisessä muodossaan. Eli tämä on siis se alkuperäinen versio, mikä on siis löytynyt sieltä Argentiinasta, mutta pitäisi kyllä varmaan katsoa se uudestaan nyt, kun tämä on nyt pohjalla, niin tuoreessa muistissa, niin voisi sitten oikein verrata, että mitähän tässä on sitten lisää. Mutta tämä on niin kuin melkein tunnin pidempi sitten nämä Blu-ray-versiot. Mutta palatakseni vielä tähän Giorgio Moroderin musiikkiin. Ja tässä on muun muassa Freddie Mercury, Pat Benatar, Bonnie Tyler, Adam Ant ja Loverboy. Oliko se Kim Wildekin siinä vielä, mutta niin kuitenkin tässä on kuumia nimiä on siinä. Ja ehkä mun suosikkeja tässä on se no tietysti siis oliko se justiin toi Bonnie Tyler, Here She Comes -biisi, ja sitten oli toi Freddie Mercury laulava, se Love Kills, se on ihan uskomattoman hyvä biisi. Mutta kenties mun suosikkibiisi tässä on kyllä toi Giorgio Moroderin ihan instrumentaali Machines. Se periaatteessa niinku tunnusbiisi, se se on ihan sika hyvä. Oon monta kertaa kuunnellut pelkästään tätä soundtrackia. Se löytyy YouTubesta, kun pistät siihen, että Giorgio Moroder ja Metropolis, niin varmasti löytyy sieltä. Niin kuuntelepa ihan piruuttas. Ja kyllä ne mun mielestä sopii. Niin okei, mä en ole niin puritanisti. Mun mielestä ne sopii tähän hyvin. Ja se korostaa tämmöistä retrofuturistista fiilistä, mikä tää koko elokuva pitää sisällä. Luo hyvää tunnelmaa. Siis vähän ehkä jopa ahdistavaakin tunnelmaa paikoin kyllä. Mä en nyt itse elokuvaa ala juonta selittää tässä, koska uskoisin, että varmaan useimmat on nähnyt. Jos et on nähnyt ja jos pystyt katselemaan mykkäelokuvia, niin mä sanoisin, että tämä on niin kuin, jos yhden mykkäelokuvan katselet vielä tänä vuonna tai ensi vuonna, niin Metropolis kannattaa kyllä katsella kyllä. Mä en ole todellakaan mikään suuri mykkäelokuvien ystävä tai mikään lipun kantaja, mutta mun täytyy sanoa, että tämä on kyllä niin kuin yksi semmoinen, mikä on nähnyt monta kertaa ja tämä jaksaa kiehtoa mielikuvitusta. Paitsi niin kuin elokuva teknisesti, mutta myöskin sen tarinan osalta kyllä. Ja justiin tämä Giorgio Moroderin musat tähän niin kuin teki mielenkiintoista ja hyvää niin kuin tämmöistä erikoista tunnelmaa. Sanotaan erilaista tunnelmaa kyllä. Siinä oli ne, ja hei vielä ihan loppuun, älä pistä vielä video poikki, hei, mä halusin kertoa tästä osasta, koska muistatte viimeksi, kun unboxasin vähän Vestronia, niin uhosin, että mä katon tämän osan, ja olen katsonut tämän osan nyt, ja nyt te saatte olla osanottajia meikäläiselle kyllä, eli tässähän näyttelee saakeli toi muija tosta Roadhouseista, eli sanon Kelly Lynch. Mä olin näistä, mitä vittua, se on Roadhousein muija saakeli, Patrick Swayzen muija saakeli. No se on sitten tässä tässä on niinku joku tulevaisuuden ympäristökriisi tässä elokuvassa ja siellä se mikä herra
Herra Hammond, joka pitää tämmöistä vesifarmia, ja sitten se on se Mr. Big, joka on sen niin kuin vasen käsi. Ja Mr. Big ottaa sitten vallan täällä Herra Hammondin ranchilla ja valtaa sen saaren, missä on sitten ilmeisesti vesilähde jossain. Sitä ennen on ampunut sitten tämän pikkutyttö Osan koko perheen ja Osa sitten kasvaa isoksi ja sitten semmoinen salaperäisen rangerin avulla se sitten oppii ampumaan nuolia ja pyssyllä siinä sitten ja sitten se kasvaa isoksi sitten Kelly Lynchistä Osa ja lähtee jahtamaan näitä Mr. Bigin jengiläisiä siinä sitten. Hyvin tyypillinen kostoelokuva tällä, ja mähän sanoin, että tämä oli ihan sikapaska. No, mä olin nähnyt tämän silloin killinä, en mä nyt silloin osannut, ehkä ollut niin B-elokuva connoisseur niin kuin nykyään, mutta niin kuin, ei tämä nyt niin paskalla, mitä mä muistelin, mutta siis tosin keskinkertainen tämmöinen kostoelokuva sitten tässä, aika minimaalista väkivaltaa siinä. Ja täytyy myöntää, että vaikka mä katsoin päivällä tätä, niin silmät meni siltikin kiinni kyllä, että niin kuin, kertooko se mun jostain univajeesta tai sitten tämän elokuvan mielenkiinnosta enemmän, go figure, mutta niin siinä kävi kyllä sitten. Ei osaa sanoa, oliko tätä leikattu tai mitään, mutta tässä on videovalvonta lautakunnalta tullut K18-merkki oikein, että se on aika kovaa settiä. Se piti vielä sanoa, tästä oli kiva nähdä tänä Metropolis tänä niin kuin Giorgio Moroderin soundtrackilla, mutta siis vituttaa, kun Westron videossa on kaikessa tämmöinen tuhnunen monoääni vaan siinä. Niin kuin, nimenomaan tämä elokuva olisi kaivannut niin kuin kunnollista stereoääntä sitten sellainen. Tälle elokuvalle niin ehdottomasti maksimissaan 2 tähteä kyllä, että ihan samaa kastia kuin tämä kyseinen Merlini seikkailu siinä sitten. Joo, mutta vielä se piti mainita, tässä oli osassa, niin huomasin, että sen lopputekstin jälkeen joku oli nauhoittanut vanhalta Sky Channelilta jotain musavideoita. Tai joku, ei ole varsinainen musavideoita, vaan tämmöisiä jotain ilmeisesti joku Top Chart-ohjelmassa jotain näitä live-esityksiä. Siinä oli toi Milli Vanilli joku biisi ja Kim Wilde joku biisi siinä sitten oli nauhoitettu. Ja sitten naisten wrestlingiä, että se oli kiva extra bonus feature siinä nauhan lopussa siinä sitten, että joku tietysti on puritanisti eikä siedä yhtään mitään, että nauha on tärvelty sillä, mutta mulle se on aina jotenkin hauska yllätys. Siis olettaen näin, että se ohjelman päälle ei ole nauhoitettu, mutta jos siellä perästä löytyy tommosta, niin se on aina vaan mielenkiintoista videoarkeologiaa sekin. Kaikki kaappasin koneille ja nyt se on taltioitu ajasta ikuisuuteen sitten nämä lisäbonusmateriaalitkin sitten. Jep, semmonen paketti se oli. No niin, ai 90 €. Periaatteessa 30 näistä kappaleista. En mä olla muilla oikein mitään tee. Ilmoita ihmeessä sitten, että jos näistä muista jotain, joku oli semmoista, mikä kiinnostaisi ja näin. Kerro, mitä sä oot mieltä. Mä oon ainakin sitä mieltä, että tää on ehkä vuoden kovimpia kyllä löytöjä. Ehdottomasti iso kiitos sinun myyjälle kyllä ja näin, että on tästä kyllä todella iloinen sitten ja toivottavasti myös tämä kauppahinta miellytti myös myyjää, sitä ainakin toivon vilpittömästi. Tämä tässä tältä kertaa. Kiitos, että jaksoit katsella ja seuraaviin videoihin sitten. Moi!